Petemies ja Petemiehen legendaarinen teoria. Kaikki alkoi siitä, kun käytiin siellä Outokummussa ja lyötiin 10 eurosta vetoa, että uskallanko minä käydä siellä Outolammessa uimassa. No, minähän tietysti menin sinne. Sitten siinä oli niin, että noin kuukauden jälkeen alkoi tuntua vatsassa ja näissä solukoissa vähän semmoiselta, että jotain outoa on tekeillä. Tässä käytiin sitten viikko sitten lääkärissä ja siellä sitten todettiin tämmönen juttu, että on nyt päässyt tämä minun elimistö mutatoitumaan vähän sillä tavalla, että tämä ruoansulatusjärjestelmä, se on alkanut minulla pikkuhiljaa kääntymään niin kuin nurin niskoin. Ihmiskehohan koostuu soluista. Täällä nyt näin, tämmöisiä pieniä palloja, soluja näin. Ja sitten solut, ne sisältää tätä energiaa, jolla sitten ihminen liikkuu. Mutta minulla tämä nyt systeemi on näin, että nämä solut erittävät tänne ohutsuoleen tätä energiaa ja näiden ruokien tämmöistä rakennusaineita, muun muassa glukoosia ja glyserolia ja tämmöisiä aminohappoja. Ne erittyvät imusuonien tai tämmöisten solmukkeiden kautta tänne ohutsuoleen ja sitten minun elimistössä ne liikkuvat tällä tavalla ylöspäin kohti tätä vatsalaukkua ja sitten siirtyvät tänne vatsalaukun pohjalle, kertyvät tämmöiseksi mössöksi tänne. Ja sitten tietysti on päässyt tämä maksa ja haimakki sitten mutatoitumaan aika merkillisellä tavalla, että sitten täältä maksasta vuorostaan sitten siirtyy näitä entsyymejä tänne tähän amino- ja mikäli glyseroli möykkyyn tänne näin. Ja siinä sitten tämä energia alkaa ikään kuin rakentua uudelleen. Se muodostaa näitä yhdisteitä, muun muassa hiilihappoja ja sokeria ja sitten siis tarkoitan hiilihydraatteja ja sitten proteiineja, jotka ovat tietenkin sitten ruokien ja tämmöisten rakennusaineita. Täällä mahalaukussa tietysti sitten ovat jo melkein esiasteella tämmöiset muun muassa meetwursti, tämmöiset siivut ja sitten nämä kinkkusuikaleet ja jopa sitten kenties näitä sipulirenkaita. Kun ne ovat jo sitten lähestulkoon valmiita näiden maksasta ja haimasta erittyneiden entsyymien ansiosta, niin tänne minun mahalaukkuun jostain syystä sitten muodostuu semmoinen merkillinen paine, joka nostaa sitten tämän ruokamassan tästä tänne ruokatorveen, tänne näin. Ja täällä sitten on täällä tämmöisiä lihaspoimuja, täällä ruokatorvessa, jotka sitten tekevät semmoista outoa nykivää liikettä, jotka nostaa sitten tätä ruokamassaa ylöspäin tänne nieluun asti. Ja täältä nielusta sitten vielä erittyy niin tämmöistä tätä sylkeä, joka sitten ikään kuin liimaa sitten vielä ne loppukappaleet sitten yhteen. Että jos vaikka tähän tuodaan niin kuin kappale jotain ruokaa, niin se sitten liimautuu siihen sitten kokonaiseksi kappaleeksi. Näin siinä sitten pääsee käymään. Ja siinä sitten, no se ruokamassa on täällä lähestulkoon kokonaisina, niin kuin äsken, tai vielä tulee tässä pizzapaloina, tai millaisena lihapullamyykkyinä tulee olemankaan. Niin sitten tässä seuraa sitten se luonnollinen buklaatusliike. Eli oksentaminen pihalle näin. Ja sieltä sitten lopputuloksena on näitä ruokatarvikkeita, elintarvikkeita. Tämmöinen outo mekanismi on nyt syntynyt, vallankumouksellinen teoria. Tässä nyt aiotaan pian käytännössä toteen osoittaa. Kyllä kuulostaa niin ihmeelliseltä, että kyllä sinun on parempi pistää se taulu syrjään ja siinä on sopivasti tyhjä pizzalaatikko ja tyhjä kokispullo, niin eihän siitä sitten muuta kuin vaan pitäis päästä aloittamaan, että siitä vaan. No niin, kohta näette. Tästä se lähtee. Thank you.
en olisi uskonut petemiehen teoriaa, mutta siihenhän se pizza vaan muljahti samalla kokiksen kerran, että uskomatonta. Eikös mua? Mie oon jo hommannut kuule lentoliput tonne Afrikkaan. Mie lähden tässä huomenna sinne sitten syöttämään näitä nälkiä näitä lapsia. Että tästä se projekti sitten maailman pelastamisessa kuule alkaa. Mie kuule lähden nyt. Terve menno. Tämä varmasti tulee olemaan toimiva liikeidea. Pois.